Huomenta. Muutamia ajatuksia tuosta, kun Olenjan sinne Venäjän lentotukikohtaan ammuttiin drooni ja väitetään, että se olisi Ukrainasta ammuttu. Minä katsoin navigaattorista, lienenkö oikeassa, mutta näytti siltä, että minimissään 2600 kilometriä olisi matkaa Ukrainasta semmoiselta alueelta ampua, josta pystyy ampumaan dronen niin kuin Venäjää kohtaan. Että 2600 kilometriä olisi matkaa sieltä sinne Olenjan tukikohtaan. Ja sitten me tultiin asuntoautolla siitä Olenjan tukikohdan Olenekorskin ohi asuntoautolla silloin noin viime viikon perjantaina, vajaa viikko sitten. Ja sitten me tultiin Kirkenesin kautta, sieltä tultiin Suomen puolelle ja oltiin siellä jossakin Saariselän alueella, oltiin yötä sitten asuntoautossa semmoilla leirialueella. Mutta mikä ajatus minulla on tullut tästä nyt viime päivien aikana, kun sieltä Ukrainasta olisi ampua se drone sinne Olenjan lentokentälle, niin matkaa noin 2600 kilometriä, vaikka Suomen lehdistössä sanottiin, että 1800 kilometriä. Mutta minun mielestä on pitempi matka. Ja Venäjän puolella on hyvin tarkka valvonta. Siellä on kameroita joka paikassa tässä rajavyöhykkeellä ja rajan tuntumassa. Ja varsinkin siellä sotilastukikohta-alueella, niin siellä on erittäin tarkka valvonta. Mutta mikä mielenkiintoista, kun me tultiin Suomen puolelle ja sinne Saariselän alueelle, josta on 150 kilometriä, 200 kilometriä maksimissaan matkaa sinne Olenjan tukikohtaan, niin siellä oli Naton salainen sotaharjoitus, jossa puhelimet oli suljettuna, ja puhelinkenttääkin häirittiin sillä tavalla, että netti ei toiminut sillä alueella, missä me oltiin, eli katkeili nettiyhteys koko ajan, mutta siellä oli Naton sotaharjoitus, jossa suomalaiset oli mukana, ja siitä on lyhyen matka Olenjan lentokentälle. Ammuttiinko droneja Suomesta? Siinäpä kysymys. Vai Ukrainasta? Siinäpä kysymys. Miettikääpä varsin.